uutiset. Raa-pelaamisen ikäraja on 18 vuotta. Apua pelaamisen hallintaan pelaamaltilla.fi. Pidetään pelaaminen ilon puolella. Veikkaus. Sai turpaa. Jos otti sisäsyrjää, pelas koskettuissa, jos sanot tilaa. Maalintekijänä joukkueensa kapteeni numero 8 Riikku Heinonen. Veikkausuutisista löy. Veikkausuutisista. Oh!
15 vuotta. Apua pelaamisen hallintaan pelaamaltilla.fi. Pidetään pelaaminen ilon puolella. Kiitoksia arvoisat katsojat, oikein paljon kiitoksia ottelun erotuomari kolmikolle ja oikein paljon kiitoksia FC Lapalle ja oikein turvallista kotimatkaa Lappeenrantaan. Toisien mielestä liene, hurja kulkuri vai, koska maallista mammonaan kokoaksen, kurkkuni kumuaksen, ja Tuli kumoan sen.
Kakkosen alohkan ottelu, FC Kiffen, FC Lapa päättynyt täällä Bolliksen iltavalaistuksessa kotijoukkueen selkeään 5-0 voittoon. Puolustuksen lukkona luurasi tänäänkin Dominik Savolainen. Muutama kommentti omasta ja joukkueen pelaamisesta. Joo, oli kiva voitto, 5 maalia ja kova duuni. Joo, kaikki hyvin. Riku onnistui pari kertaa, Spike teki ensimmäisen maalin Bolliksella ja sitten lopussa Ilmojen kuninkaaksi nousi Dominik Savolainen. Miten tuo maali syntyi? Perusmaali, pallo tuli ilmassa ja mä voitin takkakulma. Joo, perusmaali. Perusmaali, semmoisia mitä Dominikilta ollaan nähty ja tullaan näkemään. Tämä oli tärkeä voitto Tiffenille. Sarja 4 parhaan joukossa, nyt on varma paikka, joten panoksellisia pelejä on vielä monta kappaletta tulossa, eli 6 peliä jäljellä. Joo. Mako Tukiainen sanoi tuossa viikolla, kun hänen kanssa juttelin, että 7 peliä 21 pistettä, nyt 6 peliä 18 pistettä. Joo. Sitäkö lähdetään hakemaan loppukaudesta? Joo, toivottavasti. Miksi ei? Kaikki pelaa hyvin. Meillä on momentumi. Joo, jatketaan. Jatketaan tästä ensi sunnuntai, no, silloin vastassa Kupsa Akatemia. Oikein paljon kiitos Domi ja nytten pukukoppiin. Yes, kiitos. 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 Yes. Kiitos. Hyvä.